Kubota RT220-2E. Konesillan-osastolla on esillä uusi sähkökäyttöinen pienkuormaaja, jonka työpaino on 2200 kiloa. Monipuoliselle ja ketterälle koneelle on paljon käyttökohteita viherrakennuksessa, kunnossapidossa, maatiloilla, rakennuksilla, teollisuudessa ja niin edelleen. Litium-ion-akulla varustetussa kuormaajassa on vähintäänkin sama suorituskyky kuin rinnakkaisessa dieselversiossa. Lataukseen löytyy useita vaihtoehtoja ja pikalaturilla akun saa ladattua täyteen reilussa tunnissa. Eli vähän pidemmän lounastauon kun pitää, niin akku on täynnä. Ajovoiman siirto on toteutettu täyssähköisenä. Sen tehohäviöt ovat erittäin pienet ja jarrutusenergia saadaan myös talteen. Työhydrauliikkaa pyörittää erillinen 12 kW sähkömoottori. Lisähydrauliikkaa löytyy monipuolisesti erilaisille lisälaitteille. Kubotan sähköisiä kuormaajia saa ohjaamolla tai turvakatoksella varustettuna hinnasta alkaen noin 59 000 euroa. Ja käykää tutustumassa tähän Kubotaan tuolla Konesillan osastolla U11.